Hyvää päivää, Nadia, Najwa ja Riibu. Hauska, että olette mukana Gimaran tunnilla tänään. Mitä kuuluu? Kiitos kutsusta. Hyvä kuuluu. Hyvä kuuluu. Entä Nadia, mitä sulle kuuluu? Kaikki kuuluu hyvää. Hyvältä. Kiitos. Hyvä, hyvä. Hienoa. Entä Najwa, mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää. Ihan hyvää. Joo. Meidän teema on tänään sellainen, jota monet naiset tarvitsevat, jos olet joskus raskaana ja saat lapsen, vauvan, ja kun olet ehkä asut Suomessa ja synnytät, on paljon sanoja, paljon asioita, uusia asioita. Jos on ensimmäinen lapsi, kaikki asiat ovat uusia, mutta Suomessa vielä sanat ovat uusia. Ja sitä me tänään opiskellaan yhdessä. Ja nyt aloitan täältä meidän teeman. Eli meidän teema on terveys ja hyvinvointi. Ja osa teemana on raskaus ja synnytys. Ei tietysti ole kaikille tärkeä teema, mutta hyvin monelle on tärkeä teema. Ja vaikka et puhuisi sairaalassa, voi olla, että puhut vaikka englantia, niin on hyvä ymmärtää ja tietää joitakin sanoja ainakin suomeksi. Tai ehkä hoidat kaikki. Minun on pakko kertoa nyt alkuun, että kun kerroin tästä, etsin opiskelijoita ja kerroin tästä teemasta, niin yksi minun vanha opiskelija laittoi mulle viestin, että hän muisti, kun kerroin, että nyt opiskellaan synnytyksestä ja raskaudesta asioita, niin hän muisti, kun hän oli minun kurssilla kauan aikaa sitten ja oli opiskellut 2 kuukautta Suomea. Hän oli raskaana ja hänen täytyi varata aika neuvolaan. Ja hänellä oli paperille kirjoitettu kaikki mahdolliset kellonajat, kun hän soitti. Meillä oli tauko ja hän soitti neuvolaan suomeksi ja hän oli kirjoittanut kaikki, mitä hän puhuu. Mitä hän odottaa, että tulee. Ja hän muistaa, että hän jännitti tosi kovin puhelua. Okei, mutta me puhutaan tänään vielä vähän enemmän kuin vain, miten varaat ajan. Tässä on paljon funktioita, eli idea, mitä me opiskelemme. Tässä on tosi paljon asiaa. Ehkä meillä 1 tunti ei riitä ihan kaikkeen, mutta tässä on ideoita, mitä vielä voit katsoa sitten myöhemmin. Millaisia asioita täytyy ymmärtää? On paljon tällaisia sanoja, esimerkiksi RV-lyhenne, raskausviikko. Minä en tiennyt ennen. Sitten kun olin raskaana, tiesin. Minun ystävä kerran laittoi viestin, kun minulla ei ollut lapsia. Niin hän laittoi viestin, että LA ja päivämäärä milloin. Ja mä en ymmärtänyt yhtään, mikä LA. Lauantai. Mikä? Laskettu aika. Laskettu aika, kyllä. Laskettu aika, lauantai. Eli milloin vauva ehkä tulee? Hyvä. Ensimmäiseksi meillä on pieni sanalista tässä. Ja tätä voi harjoitella niin, että kerrot, mietit jonkin sanan ja sitten kerrot, mikä se on, mitä se tarkoittaa, mutta et sano sitä sanaa.
Nyt koska nämä sanat on aika vaikeita ja hankalia, saat kysyä myös, jos nyt tulee heti mieleen, en ymmärrä mitä tarkoittaa. Minulla on täällä valmiina 10 selitystä. Ja nyt kysyn teiltä, että mikä sana näistä, mikä sana on kyseessä? Eli nyt et vielä joudu itse selittämään. Toivottavasti kaverin kanssa voit sitten harjoitella. Okei, ensimmäinen sana tarkoittaa samaa kuin startata, alkaa. Mikä sana tarkoittaa samaa kuin startata, alkaa? Käynnistyä ehkä. Kyllä, käynnistyä. Mikä ero, Nadia, tiedätkö, mikä ero on synnytyksessä? Synnytys käynnistyy tai synnytys käynnistetään? Osaatko sanoa? En oikein tiedä, mutta mä ajattelen, että kun käynnistetään, on me teemme. Se on ehkä lääkellä tai joku aktiivi. Kyllä. Ja kun kyllä. Synnytys alkaa tai käynnistyy, sitten on luonnollinen alku. Kyllä, juuri näin. Sitä se tarkoittaa. Aloitus. Kyllä. Synnytys käynnistyy, eli se käynnistyy itse luonnollisesti. Ei tarvita lääkettä. Mutta joskus synnytys käynnistetään, jos esimerkiksi vauva on liian kauan, hänellä on liian hyvä olla mahassa, ei halua tulla ulos, niin silloin voi olla, että synnytys käynnistetään. Tai jos on jokin riski, että täytyy saada vauva ulos. Esimerkiksi jos lapsi vesi vuotaa, lapsi vettä tulee jo, mutta synnytys ei käynnisty itse, niin ehkä silloin voi olla, että synnytys käynnistetään. Mutta tämä on ero. Ja verbit on käynnistyä, joka on tuossa screenillä. Näytänpäs tuolta. Kirjoitin chattiin vielä, mutta se ei näy tuolla videolla, niin näytän täältä. Hetkinen. Tuolla. Täällä on käynnistyä. Ja toinen sana käynnistää. Okei, no sitten seuraava sana. Tämä sana on vastakohta, eli tarkoittaa eri asiaa, niin kuin musta ja valkoinen vastakohta, valoisa, pimeä vastakohta. Tämä on vastakohta sanalle jännittää. Rentoutua, kyllä. Se on rentoutua. No miksi riipuu? Miksi tämä sana on tärkeä synnytyksessä? Koska se tosi pitkä ja kamala kipua prosessi pitää rentoutua. Kyllä, pitää rentoutua. Täällä on sana rentoutua. Vaikka aina ei ole ehkä kovin helppoa rentoutua. Mutta olisi tärkeää muistaa levätä ja rentoutua aina kun voi. Hyvä. Sitten seuraava sana on sama kuin kuukautiset, mutta puhekielessä. Menkat. Yes, menkat. Menkat, kyllä, on puhekielessä. Ja tässä tärkeä huomio, mitä minä en ajatellut, mutta huomasin sitten, kun mun ystävä, joka katsoi materiaalin, ja hänen ammatti on kätilö, niin hän sanoi, että puhekielessä kyllä, mutta tavallisesti neuvolassa
terveydenhoitaja aina puhuu kuukautisista, ei menkoista. Mutta kaverin kanssa kyllä, kun puhut, niin puhutaan menkoista. No sitten seuraava sana. Päivä, jolloin lapsi todennäköisesti syntyy. Laskettu aika. Yes, kyllä Nadia, laskettu aika. Ja tämän lyhenne, mikä oli lyhenne? L-A. L-A. Ja ei voi tietää, onko lauantai vai laskettu aika. Molemmat on L-A. Mutta ehkä kontekstista voimme tietää. Kyllä, se on laskettu aika. No sitten seuraava sana. Esimerkiksi epiduraali tai ilokaasu on tällainen. Kivun lievitys. Kyllä, kivun lievitys, kivun lievitys. Ja tämä sana on vähän... vähän vaikeampi kuin esimerkiksi ehkä tiedät, että burana tai parasetamol on kipulääke, särkylääke. Mutta lievitys tarkoittaa samaa kuin helpottaa, eli vie pois kipua. Ei ehkä kokonaan, mutta lieventää. Siitä tulee vähän pehmeämpi, ei niin kova kipu. No sitten, ihminen, joka auttaa synnytyksessä. Kätilö. Kyllä, kätilö. Kätilö auttaa synnytyksessä. Tiedättekö, kuka Suomessa yleensä on synnytyksessä? Sairaalassa. Sairaalassa, kyllä. Mutta kuka siellä on siellä huoneessa, kun lapsi syntyy? Kätilö, lääkäri. Ei olla. Mutta tukihenkilö. Kyllä, joo. Tukihenkilö. Joo. Voi olla lääkäri, jos on jokin ongelma. Sillä, tai ei ehkä aina tarvitse olla ongelma. Mutta lääkäri ei aina ole. Anteeksi Nadia, sano vaan. Voi olla doula myös. Kyllä, tukihenkilö, doula voi olla. Najwa, sanoit tukihenkilö. Kuka on tukihenkilö? Kuka voi olla tukihenkilö? Sen mies tai kaveri. Kyllä. Tai äiti. Kyllä. Kyllä. Katsomme myöhemmin videon ja siinä oli, että lapsen isä on tavallisesti tukihenkilö. Kumppani, sisko, äiti, kaveri. Kyllä voi olla tukihenkilö. Tai voi synnyttää myös yksin. Suomessa on aika vähän ihmisiä normaalisti, kun lapsi syntyy. Aika vähän. Ja nyt vertaan siihen, että minun kolmas lapsi syntyi Kiinassa. Ja minä muistan, että oli ehkä 7 ihmistä ja minun mies. Oli lastenlääkäri, anestesialääkäri, oli synnytyslääkäri, oli monta hoitajaa, kätilöä. Ja Suomessa oli vain yksi ja sitten ihan lopussa 2 ihmistä. Tosi vähän Suomessa. Se on erilaista. Mutta paljon opiskelijaa siellä. Niin, sekin voi olla, kyllä. Olla opiskelijoita. Joo, kyllä. Niitä, jotka opiskelevat lääkäriksi tai myös hoitaja-opiskelijoita voi olla. Mutta yleensä aina kyllä kysytään äidiltä, että onko ok, että on opiskelijoita mukana. Okei, no sitten vähän anatomiaa. Tämä avautuu ennen synnytystä. Kohdun kaula. Ei. Joo, kohdun kaula häviää ja kohdun suu avautuu. Kohdun suu avautuu. Tämä on kyllä ehkä vähän, onko meillä edes täällä kohdun suu? Joo. Musta. Toinen oikeassa.
oikealla. Jes, tuolla on kohdun suu. Jes, mä ajattelin, että sitä ei ole. Tulipas mä en ymmärtänyt, mikä on kohdun kaula. Mikä? Hei, hyvä kun kysyit, koska mulla on täällä myös kuva. Pieni hetki. Jaan tuolta. Kuvan. Tässä. Näkyykö? Täällä on kohdun kaulakanava. Nyt piirrän tuolta, haen vielä tuon spotlightin. Täällä on kohdun kaula. Ja siinä suu, joka avautuu. Ja nämä kaksi sanaa, kohdun kaula ja kohdun suu, kun synnyttää, niin tosi monta kertaa kuulee. Kätilö kokeilee, onko vielä kohdun kaula, kuinka pitkä, kuinka monta senttiä. Ja myös kohdun suu, kuinka monta senttiä on auki, hän kokeilee. Ja monta kertaa kuulee. Ja minä en englanniksi koskaan ollut kuullut sanaa. Mä tiesin suomeksi, koska mulla oli kaksi lasta, mutta en koskaan ollut kuullut. Ja se on sanastoa, jota normaalisti ei ole. Ja myös suomeksi piti oppia, kun ensimmäinen lapsi syntyi. Mitä tarkoittaa? Mitä hän kokeilee? Minä en ymmärrä. Ja voi olla vähän, että se jännittää myös, kun sinä kuulet, mutta et ymmärrä, että mitä tapahtuu. Siksi se video oli hyvä, jonka vielä myöhemmin tuossa katson. Mutta se on kohdun kaula. Tässä on enemmän myös. Tämä oli hyvä sivu. Materiaalin lopussa laitan teille materiaalin vielä, niin on linkki tälle sivulle, missä oli paljon videoita suomeksi ja englanniksi ja myös muuta materiaalia. Okei. No sitten, tämä on vähän helpompi ja yleinen. Mitä minä ja sinä teemme nyt ja koko ajan? Mitä minä teen? Hengittää. Kyllä, hengittää. Hengittää. Ja monta kertaa kuulet synnytyksessä ja kun synnytys alkaa ja on kipua, kätilö, hoitaja sanoo sinulle hengitä. Hengitä rauhallisesti, muista hengittää. No sitten, seuraava sana, lapsi ui tässä. Lapsi vesi. Lapsi vesi, kyllä. No hän ei ui, mutta hän on siellä. No sitten viimeinen kysymys. Kun olet raskaana, mikä nousee? Mikä nousee? Paino nousee. Paino. Paino nousee. Mm. Ja eikö vaan, että kun olet raskaana, se on ihan hyvä juttu, kiva juttu, neuvolassa katsotaan, mutta kun et ole raskaana, niin ei ole niin kiva juttu aamulla katsoa, että paino nousee joka päivä. Hyvä. Sitten treenataan vähän. Ja nyt kokeilin sitä, ja te ette voineet kirjoittaa. Joten kirjoitetaan nyt tuohon chattiin ja laitan sitten valkotaululle. Tehdään pieni kirjoitustreeni. Kun olet tehnyt testin, nyt tehdään sellainen harjoitus, että sinun ystävä, jolla ei ole vielä lapsia, ensimmäinen vauva, hän laittaa sinulle viestin. Ja saat kohta vastata hänelle, mitä haluat siihen viestiin. Mutta nyt tiedät, että ystävä lähettää viestin, hänellä ei ole vielä lapsia, ensimmäinen vauva tulossa, ja hän tarvitsee vähän sulta apua. Tässä on vähän kysymyksiä,
mitä voit kuulla myös neuvolassa, kun olet raskaana? Milloin sulla oli viimeiset kuukautiset? Milloin oli viimeiset kuukautiset? Kaverille voi sanoa myös menkat. Miksi tämä on tärkeä tieto? Koska kun sä on raskana, sinulla ei ole menkät. Kyllä, sinulla ei ole menkkoja, kun olet raskaana. Ja mitä voit laskea, kun tiedät, milloin oli? Laskettu aika. Kyllä, voin laskettu tietää. Aika. Joo. Eli kuinka pitkällä raskaus on, niin siitä tiedät, milloin oli viimeiset kuukautiset. Ja ikiä. Tavallisesti, sano vaan. Tavallisesti aina kerrotaan ensimmäiseksi, kun kysytään, että milloin oli viimeiset kuukautiset, niin katsotaan kierron ensimmäinen päivä. Kierron kuukautiskierto ja ensimmäinen päivä, eli kun ensimmäinen päivä, kun vuotaa verta, niin siitä aina lasketaan, kuinka monta päivää on. No sitten oli raskausviikko, raskausviikko. Kuinka monta raskausviikkoa on? 40. Minun piti oikein miettiä ja tarkistaa etukäteen, kuinka monta niitä oli. Ja raskausviikko, jos minä kerron vaikka, että olen viikolla, tai mä kirjoitan tuonne, pieni hetki. Kirjoitan tänne, että jos kirjoitan vaikka, että on raskausviikko 28 plus 4, niin mitä se tarkoittaa? 28 viikkoa plus 4 päivää. Sitten kyllä. Melkein 29 viikkoa. Joo, plus 4 päivää. Joo, tuo plus 4 täällä tarkoittaa aina päiviä. Kuinka monta päivää? 28 plus 4. No sitten me puhuttiin jo, milloin sulla on laskettu aika ja varaa aika äitiysneuvolaan. Okei, nyt sammutan tuon ja laitan teille viestin, joka sun kaveri lähettää siis sinulle. Ja nyt ajattele, että tämä viesti tulisi sinulle puhelimeen. Niin nyt voit miettiä, että mitä vastaat kaverille ja voit kirjoittaa tuonne chattiin. Ei tarvi olla pitkä viesti, kirjoita vain nopea vastaus, kun kaveri lähettää sinulle viesti. Ja minä laitan täältä whiteboardin ja kirjoitan siihen. Mitä vastaisit kaverille, kirjoita chattiin. Löydättekö chatin? Nadia ehti jo vastata. Mitäs Riibu ja Najwa haluaa vastata? Mitä muut?
Mitä muut? Mitä voisit vastata kaverille? Mitä muuta? Soita neuvolalle ja joo, kyllä. Kaveri on vähän, häntä vähän jännittää. Kirjoitetaan, okay. Joo, sano vaan. Millainen on sinun tunnus? Tarviiko joku apua? Onko sinun aamupahoinvointi alkoi? Kyllä, kyllä. Tosi hyvä. Kirjoitetaan viesti takaisin. Miten kiva kuulla. Kirjoitit Nadja kivaa. Se on myös ok. Tavallisesti voi olla, että on tavallisempi, miten kiva kuulla. Tai kiva kuulla, vain sekin riittää. Kiva kuulla. Hei, kiva kuulla. Ehkä voit sanoa, että onneksi olkoon. Ehkä tiedä vielä, onko kaveri iloinen vai onko se shokki vai mitä tapahtuu. Sekä Najwa ja Nadja neuvoivat, että soita neuvolaan ja varaa aika. Varaa aika neuvolaan. Joo. Riipu kysyy, että milloin oli sun viimeiset menkat. Silloin voi tietää, että kuinka pitkällä raskaus on. Ja tosi hyvä, aina on hyvä kysyä, että miltä tuntuu? Tarvitsetko apua? Voinko auttaa? Voinko tehdä jotain? Haluatko mennä kävelylle, juttelemaan kahville? Okei. Kaveri vastaa siihen ja saat taas vastata chattiin hänelle. Mitä vastaisit kaverille? Voit taas kirjoittaa ensin chattiin. Mun viimeiset menkat oli 2 kuukautta sitten. Mistä mä tiedän, milloin vauva syntyy? Voi ei mua pelottaa. Joo, hyvä. Najwa neuvoi, että se riippuu sinun viimeisistä menkoista, eli nyt kun on 2 kuukautta. Ja Nadja neuvoi, että lasketaan ensimmäisestä kuukautisten päivästä 40 viikkoa, ja sitten voit tietää lasketun ajan, joka on se LA. Tosi helppo vinkki kaverille on antaa myös nettiosoite, ettei tarvitse kalenterista laskea, niin voi käyttää raskauslaskuria. Katsotaan vaikka, tuosta löytyy lääkärikeskus
aavan laskuri. Minä näytän täältä pieni hetki. Netissä, kun kirjoitat vaan Googleen raskauslaskuri, niin löytyy. Ja jos kaveri sanoo, että 2 kuukautta sitten, sanotaan vaikka, että ensimmäinen päivä oli 23. päivä, kuukautiskierron pituus, eli kuinka monta päivää normaalisti on ensimmäisestä päivästä ensimmäiseen päivään. Sanotaan vaikka, että se on tavallisesti 28, mutta hänellä on vähän pidempi, vaikka 31. Niin milloin on laskettu aika? Raskautesi on kestänyt 7 viikkoa ja 3 päivää. Tämä on aika helppo, eikö? Ei tarvitse katsoa paperikalenterista. Ja näitä on paljon. Jos googlaa raskauslaskuri, niin löytyy. Laskettu aika on heinäkuun alussa. 3.7. heinäkuun alussa. Älä pelkää, noin 40 viikkoa viimeisistä menkoista. Tosi hyvä. Hei, muutama fraasi tästä myös. Älä pelkää. Älä pelkää. Älä ole huolissasi, voit myös sanoa. Älä ole huolissasi, älä pelkää. Neuvola laskee, milloin vauva syntyy. Ja voit myös itse katsoa. Voit myös itse katsoa, vaikka kun googlaat raskauslaskuri. Kirjoitan sen tuohon. Raskauslaskuri. Niin löydät, miten voit laskea. Mut älä pelkää. No totta kai, jos on, kaveri on iloinen asiasta, niin voi sanoa myös onneksi olkoon. Tavallisesti ihmiset aika varovasti, varsinkin jos on ihan alkuraskaus, josta me puhutaan seuraavaksi. Eli jos raskaus on ihan alussa, jaan täältä meidän materiaalin uudelleen. Varaa aika äitiysneuvolaan. Raskauden eteneminen 40 viikkoa ja puhutaan, että siellä on 3 vaihetta. Miten raskaus menee eteenpäin? Puhutaan ensimmäinen kolmannes, toinen kolmannes ja sitten viimeinen kolmannes puheessa. Joskus kuulet myös keskikolmannes. Eli kun raskaus on 9 kuukautta, niin 3 kuukautta aina on 1 vaihe. Riipu, voisitko kertoa, että ensimmäinen kolmannes, mitä se tarkoittaa, jos raskaus on ihan alussa? Mitä silloin tapahtuu? Ensimmäinen kolmas, kun laskaus. So, mitä silloin, mitä tapahtui? Niin, mitä tapahtuu? Voit katsoa tästä tai voit kertoa no. Yleensä, mitä tiedät. Millainen on ensimmäinen kolmannes? No, se on tosi väsynyt. Mm. Ja joskus tulee oksen ono. Mm-hmm. Kyllä, oksentaa, pahoinvointia. Pahoinvointia. Kyllä. Mm. Ja myös paljon pissi yläkin tarvitsee. Kyllä, vessassa. Täytyy käydä vessassa koko ajan, pissattaa ehkä enemmän kuin normaalisti. Joo. Kaikki oireet, en tiedä voiko sanoa oire, koska raskaus ei ole sairaus, niin ehkä oire ei ole hyvä sana, mutta kaikki mitä tapahtuu,
niin jokainen ihminen totta kai on erilainen, mutta tavallisesti voi olla, että on pahoinvointia, että väsyttää enemmän, täytyy käydä vessassa useammin. Voi olla, että rinnat ovat arat, eli sattuu, kun koskee. Voi olla. Pahoinvointia voi olla vähän, jollakin ei ole yhtään. Voi olla aamulla, puhutaan aamupahoinvoinnista, tai voi olla vaikka koko päivän paha olo. Toivottavasti ei, mutta voi olla. No entä toinen kolmannes, Najwa, kun raskaus on keskikolmanneksella, mikä on tavallista? Se on paras kolmannes. Onko? Raskaudesta. Mm. Ja sä voit nauttaa sinun, että sinun maha iso. Rasvaa, kyllä. Maha on, tulee isoksi. Isoksi, joo. Ja se, jos sä olit, jos sulla oli aamupahoinvointi ensimmäiseksi kolmenneksessa, se tulee helpompi toisessa kolmenneksessa. Erityisesti viimeiseksi. Ja mitä muut? Joo, sinun paino nousee ja se Joo. Kyllä, siinä on jo paljon asiaa. Ja voi olla, että niin kuin sinä sanoit, että se on paras aika alkaa näkyä, että olet raskaana, koska ensimmäinen kolmannes vatsa on vielä pieni. Ehkä ei näy, että olet raskaana. Joku yrittää vähän peittää myös. Ja sitten joku voi vaan katsoa, että oletko vähän lihonut, onko tullut lisää kiloja. Mut toisella keskikolmanneksella alkaa näkyä, että ahaa, hän on raskaana. Se on erilainen. Ja voi olla totta kai, että tulee tässä, että selkä voi olla kipeä. Lonkat tuossa minun takana, mun lonkat ei näy nyt, mutta tuossa on jalan sivulla, on lonkat voi olla kipeät. Ja varmasti paljon kysymyksiä, paljon ajatuksia, varsinkin jos on ensimmäinen lapsi. Jos on toinen tai kolmas, ei ole aikaa ehkä miettiä. Hoidat muita lapsia ja ei ole aikaa miettiä niin paljon. Mutta ensimmäinen lapsi, voi olla paljon kysymyksiä. No entä Nadia, viimeinen kolmannes, mitä silloin tapahtuu? Synnyttäjä on yleensä vähemmän energiaa kuin toinen kolmanneksen verrattuna. Ehkä paino nousi paljon enemmän, paljon lisää, en tiedä. Synnyttäjä ja perhe valmistaa vauvan tuloa. Tai tuloon, valmistautuu tuloon, vauvan tuloon, joo. Kyllä. Joo. Ehkä selkä on kipeä, jalat ovat kipeä. Turvotus. Kyllä. Turvotus, joo. Tulee turvotusta. Joo. Äitiysloma alkaa. mikä muuta? Viimeinen kolmannes. Voidaan monta kertaa käydä sairaalassa ja tarkistaa tai puhua kätilön kanssa. Mä kävin pelkoklinikassa. Sitten puhuttiin paljon siitä synnytyksestä.
Kyllä. Ja nyt otitkin muuten tosi tärkeän asian myös esille, jos pelottaa. Tuossa alussa ystävä, joka oli raskaana, kertoi myös, että pelottaa. Ja varmasti viimeinen kolmannes, kun ei tiedä ihan tarkkaan, mitä tapahtuu. Kaikilla naisilla tämä on usein teema, josta puhutaan paljon. Mä en tiedä, oletteko te puhuneet ystävien kanssa synnytyksestä. Mä olen ainakin puhunut monta kertaa eri ystävien kanssa synnytyksestä. Niin kuin sanotaan, että se on usein niin kuin miesten, jos miehet on Suomessa käyneet armeijan, niin he puhuvat aina siitä armeijasta, niin naiset puhuvat synnytyksestä usein. Ja, mä unohdin yksi asia. Nyt Najwa. Kolmenneksessa. Anteeksi, mä en kuullut. Sanotko uudestaan? Ja toisessa kolmenneksessa sä voit tietää vauvan sukupuoli. Mm, totta, kyllä. Jos haluat. Jos haluat. Jos haluat tietää. Ultraääniseulonnassa. Kyllä, voit tietää. Ultraääni. Ultraäänessä voit tietää vauvan sukupuolen. Aina ei kovin helposti Suomessa kerrota sukupuolta. Minä olen tiennyt kaikki. Riippuu ihmisestä, haluaako tietää. Minä halusin tietää. Ja me kävimme vielä ekstra ultrassa kaikkien lasten kanssa, koska halusimme tietää, tuleeko tyttö vai poika, ja vähän valmistautua. Kaikki eivät halua tietää, mutta se on totta. Mä en halunnut tietää. Sä et halunnut tietää. Sulla oli yllätys. Oli kiva Suomessa ja suomen kielellä, koska ei ole, se on hän. Niin, sitten neuvola tai lääkäri sanoo hän, kyllä. Ei sanoo sukupuoli. Kyllä, mutta ei, kun... ei vahingossa sano, onko tyttö vai poika. Joo. Mutta mä pelkäsin, että ultraäänessä voin nähdä tai voin huomata jotain. Mutta mä luulen, että ultraäänessä sinulla täytyy olla aika, että olet tottunut, on tarkka silmä, että näet, onko. Kyllä. En tiedä, mutta mä kävin monta kertaa ultraäänessä. Sitten mä pelkäsin. Kyllä. Mutta en tiennyt. Oli yllätys. Oli yllätys. Oli yllätys. Hyvä. Ja se, mitä sanoit vielä, eli Suomessa on, kirjoitin tuonne aikaisemmin, että suomalainen neuvolajärjestelmä on huippuhyvä. Seurataan paljon tavallisesti, terveydenhoitajalla käydään monta kertaa. Riipu, voitko kertoa, että mitä neuvolassa tapahtuu? Mitä neuvolassa tehdään? Neuvolassa voi saa raskauksen vinkkiä. Kyllä. Joo. Ja voi tarkistaa, onko kaikki kunnossa. Kyllä. Saat neuvoja, siitä tuo nimikin tulee. Kyllä. Saat neuvoja ja vinkkejä. Saat neuvoja ja vinkkejä raskauteen ja synnytykseen. Saat tukea. Saat tukea. Joku auttaa sinua ja on aina, jos tarvitset apua, olet huolissasi. Mm. Sinua pelottaa. Sinä mietit, onko tämä normaalia. Niin on aina joku, kenen kanssa voit puhua ja jutella ja soittaa ja kysyä, että onko tämä. Saat tukea. Vielä neuvolasta voi tietää, mitä tehdä seuraavana. Kyllä, saat tietää, mitä tapahtuu. Joo. Mm. Ei tarvitse tietää itse. Se on hienoa myös, että ei tarvitse tietää itse, että milloin minulla on ensimmäinen ultraääni. Ei tarvitse tietää, koska joku kertoo sinulle,
että hei, nyt on aika, nyt me menemme ultra ääneen, nyt varataan aika sinulle ja menet ultra ääneen. Ei tarvitse tietää itse. Najwa, osaisitko kertoa, että mitä, jos on tavallinen käynti, niin mitä terveydenhoitaja, joka on töissä neuvolassa, mitä terveydenhoitaja usein tekee joka kerta melkein? Joka kerta hän tarkistaa virtsanäytteen. Ja vauvan syytänääni. Kyllä. Yes, äidin paino. Ja eikö, jos sinä... Onko joka kerta verenpaine? Minä muistan, että mulla ainakin oli joka kerta verenpaine, eli laitetaan käteen ja mitataan, mikä on verenpaine. Joo, kyllä, verenpaine myös. Ja jos sulla on ongelma, hoitaja tarkistaa myös ratatasoa. Mulle aina he mitasivat vatsaa myös. Kyllä, totta. Mitataan vatsa. Se on totta. Uh-huh. Nyt kun sanot, niin muistan myös. Kyllä, aina mitattiin vatsa. Ja sitten hän antaa toinen ajanvarauksen päivämäärä. Kyllä, uusi ajanvaraus. Ja normaalisti Suomessa käydään 8-15 kertaa terveydenhoitajalla. Riippuu tilanteesta, riippuu onko jotain ongelmia, riippuu ihmisestä, jos ja aina saa ja pitää sanoa, jos olet huolissasi, sinulla on paljon kysymyksiä, sinua pelottaa, niin aina saa ja pitää sanoa, koska silloin he osaavat auttaa. Esimerkiksi, niin kuin Nadja mainitsit, pelkoklinikan. Sano vaan. Ja kun on tavallinen raskaus, kuinka monta kertaa käydään ultraäänessä tavallista raskautta? Tavallisesti katsoin aikaisemmin, että mun mielestä oli 2 kertaa. 1 tai 2 kertaa. Alkuraskaus, mutta sekään ei ole pakollinen, koska sitä puhutaan seulonta. Joku sanoi, oliko Najwa sanoi seulonta. Niin voi olla, että katsotaan esimerkiksi, onko sikiö, onko vauvalla kaikki hyvin, onko kaikki normaalia. Mitataan, sanotaan niskapoimusta, josta voi nähdä ehkä, ei varmasti, mutta voi nähdä esimerkiksi, jos vauvalla on vaikka Downin syndrooma, voi nähdä, mutta ne ei ole pakollisia. Aina sanotaan, että voit käydä, mutta jos et halua tietää, niin ei ole pakko. Mutta suurin osa ihmisistä haluaa tietää. Mutta normaalissa raskaudessa ei monta ultraääntä. Ja 8-15 kertaa terveydenhoitajalla ja lääkärillä tavallisesti lääkäri on mukana 2 kertaa. Ihan alussa ja sitten lopussa. Muuten terveydenhoitaja hoitaa äitiysneuvolassa. Ja muuten tuossa, kun oli se video synnytyksestä, tai ei synnytysvideo, mutta miten synnytys etenee, niin siinä oli myös sellainen pieni paperi, jonka sinä saat, kun menet ensimmäisen kerran. Ja se oli neuvolakortti, äitiyskortti, mihin joka kerta terveydenhoitaja kirjoittaa, mikä on paino,
hän kirjoittaa, jos on kunnon vatsa mitattu, mikä on verenpaine, onko kaikki hyvin, jos on jotakin huolia, ja se on sinulla aina mukana vielä synnytykseen asti. Okei. Neuvolassa, hei, halusin vielä kirjoittaa tähän pari. Fraasia. Olen huolissani siitä, että... Minua pelottaa. Voit kertoa, mikä sinua pelottaa. Onko normaalia, että... Ja vielä minusta tuntuu, että kun äsken puhuimme ensimmäinen kolmannes, toinen kolmannes, kolmas kolmannes, niin yksi asia, mistä usein äiti voi olla huolissaan, on se, miten vauva liikkuu. Onko hän aktiivinen? Ja sitä myös seurataan. Miten vauva liikkuu. Ja erityisesti viimeinen kolmannes voi usein äiti olla huolissaan ja melkein joka päivä kokeilee, että liikkuuko vauva ja on huolissaan, onko kaikki hyvin. Ihan viimeisenä, kun puhutaan tuolla vielä kivusta, niin kerron erilaisia asioita sieltä, mutta se on yksi asia, mistä usein voi olla, että tuleva äiti on huolissaan. Onko vauvalla kaikki hyvin? Liikkuuko hän normaalisti? Hyvä. No sitten. Kun me puhuimme jo käynnistää, käynnistyä, mistä tietää? Riipu, osaisitko kertoa, mistä tietää, että nyt synnytys alkaa? Yleensä tulee supistukseen ja lapsivesi ehkä vähän. Ehkä vähän, joo, ei niin kuin elokuvissa. Elokuvissa ja sarjoissa aina lapsivesi on se, joka ensimmäisenä ja sitten minun lapsivesi hajosi. Hajosi ja... näin, okei. Okay. Se oli ja... kuin elokuvassa. Joo, ja soitti 112 ja ambulanssi tuli. Kyllä. Kyllä. Ja jokainen on hyvin erilainen ja on tärkeää tietää myös, että milloin voi olla jo tosi kiire? Milloin voi olla tosi kiire tai milloin voi vielä odottaa? Ja kun on ensimmäinen vauva, ei voi tietää. Sinä et voi tietää, miltä tämä tuntuu. Pitääkö minun nyt mennä sairaalaan vai ei? Odotanko? Mitä minä teen? Tosi vaikea tietää. Ja se on jännittävää. Se on jännittävää. Supistukset. Tämä supistuu tällainen. Ehkä tämä on hyvä. Miltä se tuntuu, kun supistukset tulee? Ja minä muistan, kun ensimmäinen lapsi tuli ja ajatteli, että miltä se tuntuu. Mä en tiennyt. Mutta kyllä sinä tiedät, kun tulee. Kyllä tiedät ihan varmasti. Ymmärrät heti, että ahaa, nyt tämä on supistus. Ja sitä katsotaan, onko supistus säännöllinen, tuleeko säännöllisesti, kuinka pitkä. Ja se voi olla tosi pitkä aika, kun supistukset tulevat. Voi olla, että lapsivesi, niin kuin Najwa sanoit, että se voi räjähtää, sitä voi tulla ihan vähän. Suomeksi sanotaan sellainen verbi kuin tihkua.
tihkua. Lapsivesi tihkuu. Myös kun on sää, jos sataa vähän vettä. Kun sataa vähän vettä, ihan vähän, ei paljon, niin se on tihkusade. Se on sama sana. Eli tarkoittaa, sitä tulee ihan vähän. Sinä tiedät, että tämä on lapsivettä, sitä tihkuu. No sitten, kun on aika lähteä sairaalaan, niin lähdet sinne. Hei, nyt varmistan vielä teiltä ennen kuin jatkamme, että onko teillä vielä hetki aikaa? Voimmeko jatkaa tunnin loppuun vai onko kiire Nadialla, Riibulla tai Najwalla? Mulla on aika. Mulla on ehkä 10 tai 15 minuuttia. Okei. Mä luulen, että 10 tai 15 minuuttia riittää. Haluan vain varmistaa, koska emme ehtineet ihan kaikkea. Joo. Okei. Katsotaanpa vähän. Lähetin yhden linkin tuohon videoon. Ja se oli musta hyvä video raskaudesta ja synnytyksestä. Ei katsota koko videota, vaan lyhyt pätkä. Hei. Minun nimi on Mia-Maria. Olen kätilö ja kerron nyt avautumisvaiheesta sekä avautumisvaiheen aikana käytettävistä pehmeistä ja lääkkeellisistä kivunlievitysvaihtoehdoista. Tavallisimmin synnytys lähtee käyntiin kotona supistuksilla. Ensisynnyttäjällä supistusten tehtävä on aluksi lyhentää kohdun kaulakanavaa ja sen jälkeen avata kohdun suuta. Kun kohdun suu on täysin auki, vauva laskeutuu synnytyskanavassa ja näin päästään avautumisvaiheen loppupuolella siirtymävaiheen kautta ponnistusvaiheeseen ja näin vauvan syntymään. Uudelleen synnyttäjillä kohdun kaulakanava häviää samaan aikaan, kun kohdun suu jo avautuu. Tästä syystä uudelleen synnyttäjän synnytyksen kesto on selvästi ensisynnyttäjä lyhyempi. Ensisynnyttäjien synnytyksen kestoksi ajatellaan noin 12 tunnista 24 tuntia. Koska synnyttäminen on yksilöllistä, toki osa synnyttää tätä nopeammin ja osa myös hitaammin. Ei ole lainkaan tavatonta, että supistukset loppuvat tai hiipuvat, kun tulet synnytyssairaalaan. Tällöin mennään kotiin ja haetaan sieltä uutta potkua supistuksiin. Okei, tässä oli alku ja ihan samoja sanoja, mitä me opiskelimme. Kohdun kaulakanavasta hän puhui, miten kohdun kaulakanava häviää ja kohdun suu avautuu, ja puhui avautumisvaiheesta ja myös sitten myöhemmin ponnistusvaiheesta. Mutta katsotaan vielä saapuminen sairaalaan, eli kun tulet, mitä tapahtuu? Kun tulet synnyttämään, kätilö on sinua vastassa. Hän kyselee sinulta supistuksista, niiden alkamisesta, voimakkuudesta, kestosta ja säännöllisyydestä. Kätilö kyselee myös vauvan liikkeistä sekä mahdollisesta lapsivedenmenosta. Kätilö on myös kiinnostunut sinun ajatuksistasi ja toiveistasi synnytystä ajatellen sekä mahdollisista kivunlievitystoiveistasi. Tulovaiheen tutkimuksiin kuuluu ulkotutkimus. Siinä kätilö vatsanpeitteiden päältä kokeilee vauvan laskeutumista synnytyskanavassa, asentoa sekä arvioi vauvan painoa. Kätilö kuuntelee myös vauvan sydänäänet sekä tutkii kohdun suun. Tutkimuksessa selviää, kuinka paljon kohdun suu on auki, ja näin kätilö voi luoda kuvaa siitä, missä vaiheessa sinun synnytyksesi on juuri nyt menossa. Tällöin hänen on myös helpompi tarjota sinulle juuri siihen synnytyksen vaiheeseen liittyviä kivunlievitysvaihtoehtoja. Hyvä. Emme katso enempää tätä videota. Se videon linkki on tuolla ja sama video on itse asiassa myös englanniksi. Tämä on Helsingin alueen
alueella tehty video 2015 ja mielestäni varsin hyvä video. On vaikeita sanoja. Oliko helppo ymmärtää? Miten koitte? Miltä tuntui ymmärtää, mitä hän puhui? Ja kun sinä siniti kaikki sanat, nyt on helpompi. Nyt on helpompi ymmärtää. Olen samaa mieltä. Joo, koska tässä on paljon, totta kai se on hänen ammatti. Ja hän tietää, miten kaikki menee. Mutta kun sanat ovat uusia ja asia on uusi ja jännittää ja et tiedä, mitä tapahtuu, niin voit olla ihan lukossa. Myös suomeksi. Vaikka äidinkieli olisi suomi, niin se on jännittävä tilanne, kun ensimmäinen lapsi syntyy. Mutta onneksi se on asia, mistä olen tosi ylpeä Suomessa, että äitiyssairaalat on tosi hyviä ja hoidetaan hyvin. Mutta on paljon asioita tässä videossa myös, mistä on hyvä puhua terveydenhoitajan kanssa jo ennen synnytystä. Tässä videossa hän kertoo lisää vielä kivun lievitysvaihtoehdoista. On ihmisiä, jotka eivät halua mitään lääkkeitä, haluavat luonnollisen synnytyksen. Tai sitten on ihmisiä, jotka haluavat tietää, mitä kivun lievitystä voi saada. Oletteko te käyneet, kirjoitin tuonne materiaaliin, että joskus, tai muistan, että minä itse kävin sairaalassa tutustumassa ennen synnytystä. Ja se oli tosi tärkeää, koska en ole koskaan nähnyt millainen paikka, vain elokuvissa. Ja ei ole amerikkalainen synnytyssairaala. Niin pääsittekö te käymään sairaalassa? Näittekö, millainen paikka, mihin menet? Nadia nyökkäilee, että pääset sairaalaan käymään. Joo. Sitä voi pyytää. Kuulin, että koronan aikana ei ole tehty niin paljon. Totta kai kaikki on kiinni, mutta voi kysyä, onko mahdollista, että pääset näkemään synnytyssairaalan. Millainen paikka? On erilaisia valmennuksia. Sano vaan, Nadia. Ja Tampereella sairaalassa oli joku oppas, like tour. Joo. Ja kaikki tuli, kaikki äitiä, synnyttäjä, kaikki tuli samana aikana ja joku kätilö käveli ryhmän kanssa. Kyllä. Ja oli ehkä kerran viikossa tai kerran kuukaudessa, mä en muista oikeasti. Ennen koronaa, niin. Mutta mä kuulin, että mun ystävä kertoi, että on digitaalisia, eli on järjestetty niin, että voit nähdä, mutta tietenkään ei ole sama asia, jos sinä katsot Zoomissa puhelimella, kuin että sinä näet, millainen paikka se on. Joo, mutta voi olla mahdollista ja voi kysyä, että pääsenkö katsomaan. Mutta kaikkein tärkein asia varmasti on, että muistaa aina, jos on huolissaan jostakin, niin kertoa. Mitä ajattelet? Ja milläkin. Joskus ei tiedä, millä kielellä pitää kertoa. Hei, vielä yksi viimeinen juttu, koska tietysti valitettavasti synnytys yleensä sattuu, tekee kipeää, se voi pelottaa. Täällä oli viimeisenä kaksi mittaria. Nämä ovat, mittareita on erilaisia. Tämä on nyt Papunetista, sairaalassa on erilainen mittari. Kuinka paljon pelottaa? Kuinka paljon sattuu? Miltä tuntuu? Ja nyt halusin viimeiseksi vielä, tämä ei ole vain synnytykseen, koska kipua voi olla erilaista. Eli kun sattuu, nämä ovat tuttuja teille varmasti, sattuu, särkee ja kipu tekee kipeää.
tai on, kirjoitetaan tonnekin verbi vielä, että on kipua, on kipua. Mutta sitten on erilaisia, että jos haluat kertoa vähän lisää, miten, millainen kipu, nyt tämä on vähän pelottava, mutta mulla on täällä kolme tällaista, millaista kipu voi olla. On tietysti paljon sanoja, mutta kolme tavallista. Ja tämä demonstroi sitä, että jos polttaa, jos kipu on sellaista kuin polttaa, se on poltto. Kipu on polttavaa, polttavaa kipua. Sitten voi olla, tämä on terävä, Jos kipu tuntuu täältä, niin se on pistävää kipua, pistää. Eli polttaa, niin kuin kynttilä tai tuli, polttavaa kipua, tai pistää, on terävä. Tai sitten viimeisenä on mulla täällä veitsi, ja en tee tällä nyt mitään, mutta jos tuntuu tältä inhottava kipu, niin se on viiltävä kipu. Eli kolme erilaista tapaa sanoa, miltä jokin kipu tuntuu. Ja tämä on yleensä aika vaikea toisella kielellä, eikö vaan? Äidinkielellä voi olla, sulla on monta sanaa, millainen kipu, miten minua sattuu. Mutta suomeksi vain sattuu. Niin nyt sinulla on kolme. Polttaa, viiltää, viiltävä kipu, tai sitten pistää, pistävä kipu. Kirjoitan ne vielä tuonne. Toivottavasti nyt ei jäänyt mitään traumaa kenellekään tästä kivusta. Kirjoitan ne vielä tähän ylös. Polttaa. Se oli tämä tuli, polttaa. Pistää, kun on terävä kipu, pistää. Tai viiltää, kun on niin kuin veitsi, viiltää. Ja voit kuvata millainen polttava kipu. Vanha sana suomen kielessä supistuksille oli poltot, synnytyspoltot, koska kipu voi olla polttavaa, niin kuin polttavaa kipua. Polttava kipu, pistävä kipu tai viiltävä kipu. Polttava kipu, pistävä kipu tai viiltävä kipu. Hei, mutta onneksi sen jälkeen yleensä, koska usein lapsia syntyy enemmän monelle kuin yksi, niin meillä on ihmismieli unohtaa kivun, unohtaa miltä tuntui, koska yhteinen matka voi sen jälkeen alkaa ja ei enää muista sitä kipua toivottavasti. Viimeisenä täällä löytyy vielä materiaaleja, joita voi katsoa lisää. Minulla oli yllätys, että materiaaleja oli tosi vähän. Terveisiä kätilöille ja sairaanhoitajille, että materiaaleja synnytyksestä ja raskaudesta selkokielellä, muilla kielillä tietoa tarvitaan paljon. Mutta tässä on muutama. Terveyskylän sivu oli hyvä, ei kaikki selkokielellä. Mutta sitten oli 100 sairaalasta, Porista löytyi hyvä selkokielinen materiaali, johon tuossa myöskin
linkit. Laitan ne videon kuvaukseen myös ja lähetän teille. Hei, nyt minä sanon kiitoksia Nadia, Ribu ja Najwa. Oli tosi kiva, että olitte mukana. Toivottavasti opit jotakin uutta. Uusia sanoja. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Moikka. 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 Hei hei.